Minun suurena huolenani on se, että lapset kärsivät, kun media ja virtuaalinen maailma tunkeutuu lastenkamareihin ja olohuoneisiin. On niin, että nämä tuotteet sisältävät hyvin paljon semmoisia ajatuksia, myöskin seksiä ja väkivaltaa, jotka ovat vieraita lapsille ja joita he eivät pysty mieltämään tai käsittelemään. Toinen huono juttu tässä on se, että lapset viettävät niin paljon aikaa näiden virtuaalisten kumppaneiden kanssa. Ja se on sitten pois siitä vuorovaikutuksesta, joka on niin tärkeä lapsille, siis vuorovaikutuksesta omien vanhempien ja kavereiden kanssa. Se kehittää vuorovaikutustaitoja, kun taas nämä kylmät tuotteet itse asiassa riistävät pienten lasten keskushermostoa. Ja se on suuri kansan tauti oikeastaan tänä päivänä. Ja mä haluan EU-parlamenttiin nimenomaan tekemään hyvää perhepolitiikkaa, joka sitten auttaa vanhempia suojelemaan lapsia ja tukemaan lapsiaan. Ja sitten myöskin voidaan asettaa näiden medioiden tuottajille porkkanoita ja piiskaa, että he ovat vastuuntuntoisempia. Heitä voidaan kouluttaa ja näkemään tämän vastuun, että miten suuri vastuu heillä on, kun he tekevät tämmöisiä tuotteita, jotka sitten lapset ja nuoret käyttävät. Fredrik Almqvist, tohtori Eurooppa.